ennen kuin me lähdetään oikein pohtimaan syntyjä syviä, niin kuinka Tanja haluaisit itsesi esitellä tässä yhteydessä, kun me puhutaan seksuaalisuudesta ja kokemuksista toksisessa ihmissuhteessa? Joo, kiitos tosiaan kutsusta, Kirsi. Mä oon Tanja Mooring, mä oon seksuaaliterapeutti ja Mindbody Bridging terapeutti. Mindbody Bridging terapia on semmoista kognitiivista kehollista lyhytterapiaa. Ja se sopii tosi hyvin just esimerkiksi tähän narsismin hoitoon, koska silloin usein tämä mielen ja kehon yhteys niin kuin katkeaa tällaisessa pitkässä vaikeassa suhteessa. Ja mä oon terapeuttina tosiaan perehtynyt narsismiin ja mulla on myös omakohtaisia kokemuksia narsismista. Ja mä työskentelen tällä hetkellä sellaisessa yrityksessä kuin Mielipalvelut Oy ja Väestöliiton terapiapalvelut. Ja sitten vielä mulla on tämmöinen oma yritys kuin Kriisiapua Tanja Mooring Oy. Eli nyt jos sitten joku kuulija haluaa ottaa yhteyttä, niin tiedoksi, että mä teen paljon etäterapiaa, eli olitpa sitten sinä missä tahansa päin Suomea tai maailmaa, niin terapia onnistuu kyllä. Loistavaa. Ja jos me nyt mennään sitten tähän itse teemaan, niin mehän mielletään usein seksuaalisuus pelkäksi seksiksi. Olipa vaikea sanoa ksiksiksi. Ja kuitenkin todellisuudessa meidän seksuaalisuushan on aivan jotain muuta. Mehän ollaan seksuaalisia, vaikka ei olisi kuvioissa seksiä. Niin miten sä lähtisit avaamaan tätä teemaa, että mitä seksuaalisuus loppujen lopuksi ja ihan kaiken kaikkiaan on? Joo, tämähän on hyvä kysymys. Se on tosiaan totta, että nämä kaksi asiaa tavallaan vähän sekoitetaan ja mielletään niin kuin samaksi asiaksi, jota ne ei tosiaan ole. Eli seksuaalisuushan on sitä, mitä me ollaan. Et se on niin kuin sukupuoli, se on seksuaalinen suuntautuminen ja seksi sitten puolestaan niin on niin kuin seksuaalisuuden osa-alue ja se, mitä me teemme. Ja sitten puolestaan tähän seksuaalisuuteen, niin siihen voi kuulua fantasiat, halut, tunteet, minäkuva, suhde omaan kehoon. Ja voidaan niinku sanoa itse asiassa, että seksuaalisuus on tosi keskeinen osa meidän niinku mielenterveyttä ja hyvinvointia myös. Ja tämä seksuaalinen itsetunto, niin sehän alkaa kehittyä jo tosi varhain, eli se alkaa rakentua jo vauvana. Eli siihen vaikuttaa esimerkiksi tämä vauvan saama hyväksyntä ja hoiva, tai sitten toisaalta niiden puute. Eli vanhempien toiminta voi jättää lapselle käsityksen hänen arvostaan, ja sitten hänen niinku tarpeidensa tärkeydestä sekä niinku lapsen kehon ja psyykkeen rajoista. Ja näitä käsityksiä ja toimintamalleja, niitähän me sitten kannetaan vielä aikuisiälläkin. Näin juurikin tuossa blogin, jossa kirjoitit siitä, että narsisti rikkoo uhrin seksuaalisuutta. Tämä teema on äärimmäisen kipeä ja siitä on pyydettykin tehtäväksi videoja käsiteltäväksi. Jos me nyt ihan lähdetään pilkkomaan tätä aihetta, niin mikä sun käsityksen mukaan on narsistin ajatus seksistä? Joo, siis narsistillehan seksi on yksilösuoritus ja narsisti käyttää seksiä niin kuin vallan välineenä. Ja sitten siihen aika usein liittyy sit kyllä jossain vaiheessa sellaista toisen ihmisen alistamista myös. Että sehän voi alkaa semmoisena se seksi, että narsisti kyllä osaa kaikki temput ja tietää, mistä niin kuin painaa niin sanotusti ja näin, koska hän haluaa esiintyä sellaisena niin kuin asiantuntijana ja
ja tyydytyksen ja nautinnon niin kuin tuottajana, jotta häntä ihailtaisiin. Mutta sitten seksistä puuttuu usein täysin läheisyys ja hellyys. Eli kuitenkin kumppani saattaa tuntea olonsa jopa kaltoin kohdelluksi tämmöisen seksin kanssa, jota on ollut narsistin kanssa. Ja tuntee niin kuin olevansa pelkkä hyödyke, että et jossain vaiheessa todennäköisesti herää tämmöinenkin ajatus. Että narsisti esineellistää kumppaninsa. Ja sitten narsistisessa parisuhteessa on usein sovintoseksiä. Toki sitä on niin kuin muissakin parisuhteissa, mutta sitä on kyllä enemmän niin kuin narsistisessa parisuhteessa. Ja sitten siinä parisuhteessa on usein myös pettämistä. Ja sitten on tavallista, että seksiä on usein silloin vaan, kun narsisti haluaa sitä seksiä. Ja hän saattaa myös manipuloida kumppaniaan saadakseen seksiä myös silloin, kun se toinen osapuoli ei halua sitä. Tai sitten narsisti jopa pakottaa seksiin uhkailemalla eri tavoin, että hän menee sitten hakemaan sitä seksiä muualta tai hän haluaa erota, jos se ei saanut seksiä ja näin. Ja sitten mikäli narsistin kumppani kieltäytyy seksistä, niin narsistihan yleensä loukkaantuu aivan verisesti siinä kohtaa. Ja siitä vielä siitä sovintoseksistä, niin sitä ei niinku harrasteta silleen niinku tällaisten pienten riitojen jälkeen, vaan sitä voi olla esimerkiksi tilanteessa, joissa on ilmennyt väkivaltaa, henkistä alistamista ja just silloin erolla esimerkiksi uhkailua. Ja mitäs vielä? Narsistit on seksuaalisesti usein myös yliaktiivisia. Ja usein niin kuin nämä kumppanin halut, niin ne ei niinkä kiinnosta narsistia yhtään, vaan toisen on oltava saatavilla silloin, kun narsisti haluaa sitä seksiä. Tästähän pääsee aika luontevasti kysymään sitä seuraavaa kysymystä, että mitäpä ajattelet, mikä on narsistin ajatus ja käsitys siitä kumppanin seksuaalisuudesta? Joo. Narsisti ei niinkä ymmärrä, että kumppani on erillinen ja tunteva ihminen, eikä niinkö hänen jatkeensa. Ja narsistihan ei niinkö havaitse ja tulkitse muita ihmisiä normaalisti, eikä narsistia kiinnosta toisen seksuaaliset tarpeet ja mieltymykset. Ja narsistin impulssikontrolli ja vuorovaikutuskyvyt, niin nehän poikkeaa muiden ihmisten vastaavista. Eli semmoinen yhteyttä hän ei sillai synny, että et toinen on tosiaan niinku objekti ja narsisti on sitten se subjekti, kun ihannetilassa totta kai molemmat on niitä subjekteja. Mikäli sitten puoliso ei ole halukas tosiaan seksi juuri sillä hetkellä, niin narsistihan niin kuin saattaa niin kuin näihin pettymyksiin, mitä hän niin kuin sit olettaa ja tuntee siinä, niin tosiaankin vastata sitten sillä väkivallan uhalla. Ja niin kuin tuossa jo tuotiin esiin, niin narsistisella henkilöllä saattaa esiintyä niin kuin aggressiivista toimintaa sen tyydytyksen hankkimiseksi siltä toiselta ihmiseltä. Että hän ei tosiaan ymmärrä sitä, että ollaan niin kuin tasavertaisena tässä. Tosiaan narsisti niin kuin jotenkin kokee sen, että se kumppani on silloin semmoinen pettymyksen aiheuttaja. Tai sitten semmoinen hänen tyydytyksensä, mihin hänellä on niinku oikeus siihen tyydytykseen, niin on niinku sen tyydytyksen este. Ja tosiaan voi korostaa ehkä vielä sitä, että kumppani on narsistille ikään kuin esine. Vähän kuin kahvin keitin, että mikäs tässä on nyt pikana, kun mä painan tätä nappia ja tämä ei toimi heti, kun mä haluan. Millä lailla määrittelisit
tämmöisen seksuaalisen väkivallan? No se on niin kuin seksuaalinen teko ilman suostumusta. Ja se voidaan toteuttaa joko niin, että toinen ei anna suostumusta, tai sitten voi olla sellainen tilanne, että toinen on niin kuin kykenemätön antamaan suostumusta. Narsisti hirmu usein herättelee öisin esimerkiksi ja alkaa vaatimaan seksiä. Ei ole tavatonta, että narsisti, tai niin kuin uhri herää siihen, että narsisti on niin kuin päällä siinä täydessä niin kuin touhussa. Ja tämmöinenhän kaikkihan on seksuaaliväkivaltaa. Siis ei ole lupa herätellä toista niin kuin kesken unien. Ja ei ole lupa tietenkään alkaa harrastaa nukkuvan kanssa seksiä. Et se on ihan ilman muuta. Suostumusta ei voi antaa, jos nukkuu. Ja sitten jos niin kuin uhri käyttää vaikka jotain unilääkkeitä tai jotain kipulääkkeitä tai tämmöisiä, niin se unihan voi olla myös niin kuin semmoista sikeää, että ei niin kuin herää sitten ihan heti siihen. Tai sitten voi olla vaikka päihtynyt. Eli jos on niin kuin justiin unilääkkeiden niin kuin vaikutuksen alasena nukkuu tai on niin kuin päihtynyt, niin ei tietenkään voi antaa suostumusta. Ja se on silloin seksuaaliväkivaltaa. Ja se ei edellytä niin kuin sellaista fyysisen väkivallan käyttöä. Seksuaaliväkivalta ei edellytä fyysisen väkivallan käyttöä. Se voi olla myös semmoista niin kuin suostuttelua, niin kuin että vaan uudestaan suostuttelee tai pakottaa semmoisiin seksuaalisiin tekoihin, mitä toinen ei halua tehdä. Sitten me tuolla aikaisemmin jo puhuttiin, että se voi olla just sen tyyppistä, että mä menen sitten hakemaan sitä muualta tai tämmöistä. Ehkä sitten jos haluaa jotain esimerkkejä vielä siitä seksuaaliväkivallan muodoista, niin sehän voi olla ihan sellaista häirintää ahdistelua. Ja se voi olla ihan parisuhteessakin sitä, että se on semmoista ei-toivottua koskettelua, semmoista brutaalia, mistä toinen ei pidä. Semmoisia niin kuin epäsopivia seksuaalisesti virittyneitä vihjailuja se voi olla. Siinä voi olla lapsiakin paikalla ja se on todella narsisti, ei siitäkään välttämättä välitä, koska hänellä ei ole kykyä asettua silleen muiden ihmisten asemaan. Eikä hän niin kuin silloin ehkä ymmärräkään sitä, että mitä se tekee esimerkiksi lapsille. Justiin semmoista koskettelua, kun toinen ei halua, niin mennään koskettelemaan haaroväliin ja rintoihin ja tämmöistä. Et ihan kun se toinen olisi tosiaan sen narsistin niin jotenkin omaisuutta. Ja sitten narsisti voi niin kuin vaatia, että häntä myös kosketellaan silloin, kun toinen ei halua. Tai sitten pitää katsoa, kun hän tyydyttää itseänsä. Se on myös sitten semmoista huutamista justiin ja tämmöistä, että se ei niinku välttämättä ole sitä semmoista fyysistä, että tartutaan kiinni ja väkisin, vaan myös niinku tämmöinen ihan riittää kyllä monesti niinku siihen painostamiseen, niin tämmöinen esimerkiksi huutaminen tai muut uhkailut. Että tämmöistä, avasko tämä nyt? Onko jotain, mitä haluat vielä kysyä? Joo, kyllä päästiin niin kuin jyvälle. Ja nyt täytyy tähän väliin muuten semmoinen kommentti, että kun tässä nyt kaksi naista pönöttää ja näistä asioista puhuu, niin toivon mukaan mies, joka on narsistin uhri, niin ei koe nyt tässä keskustelussa itseään mitenkään ulkopuoliseksi, että lähtökohtahan ei ole se, että seksuaalista väkivaltaa tekisi vain narsistimies kumppanilleen, vaan kyllä ihan nainen osaa olla ihan samanlainen peto. Että kaikki kyllä. Sympatia, empatia tietenkin sekä miehille että naisille, jotka on joutuneet tällaiseen. Kun me suunniteltiin tätä meidän istuntoa, niin mä itse tulin siinä jotenkin jutelleeksi omista kokemuksista sillain, että
että väheksyin ja sillä, että no mullahan nyt ei oikeastaan ole tässä niin, mutta että mä tiedän, että ihmisillä on kovia kokemuksia, niin otetaan tämä puheeksi. Ja kun mä kerroin mun kokemuksista, niin sä sanoit, että no mutta tuohan on seksuaalista väkivaltaa. Mä en naura tässä sille asialle, vaan sille juurikin tälle, että me jollakin tapaa halutaan. Mä en tiedä, onko se sitten puolustusmekanismi, sä tiedät siitä enemmän, mutta me ei oikein tunnisteta välttämättä sitä seksuaalista väkivaltaa, eikä, tai sitten tehdään näin, että joo, ei se kivalta tuntunut, mutta se vaan vähättelee tai ohittaa tai jotenkin, niin miksi näin, miksi se on niin vaikeaa tunnistaa? Joo, se on ihan totta, että joskushan ajatellaan, että oli paskaa seksiä, huonoa seksiä, mutta että sitten niin kuin ei ehkä ymmärretä, että eihän se ollut seksiä ollenkaan, vaan se oli väkivaltaa, että ei sillä ole mitään tekemistä seksin kanssa. No, silloin kun tämä tekijä on niin kuin läheinen ihminen, niin sitä on oikeasti tosi vaikea tunnistaa seksuaaliseksi väkivallaksi. Ja kun on kyse narsistista, niin se manipulointihan alkaa niin kuin pikkuhiljaa. Samalla lailla kun se alkaa siinä koko suhteessa, niin sehän alkaa myös sen seksuaalisuuden saralla. Eli narsisti tavallaan aloittaa sen uhrin niin kuin tahdon nujertamisen myös seksuaalisesti. Ja sitten siinä on ehkä semmoinen pointti kanssa, että toisaalta jos me myönnetään, että me ollaan seksuaalisen väkivallan uhreja, niin me tavallaan samalla myönnetään se meidän turvattomuus ja se, ettei tilanne ole niin kuin meidän hallinnassa. Ja niin kauan kuin me niin kuin ei myönnetä sitä, niin me voidaan säilyttää semmoinen kuvitelma, että asiat jotenkin olisi kuitenkin jollain tavalla myös meidän omassa hallinnassa, että meillä olisi joku mahdollisuus vaikuttaa niiden asioiden kulkuun, mikä ei kyllä useinkaan narsistisessa parisuhteessa pidä sitten paikkaansa. Mutta se on juurikin, niin kuin sä sanoit, niin se on myös semmoinen defenssi. Mutta sitten kun me aletaan puhua toipumisesta, niin on hirmu tärkeää ensiksi myöntää se, että mitä on tapahtunut, ja vasta sitten voi lähteä niin kuin toipuminen käyntiin. Millä tavoin kuvaat sitä, että mitä narsistin uhrissa menee seksuaalisuuden osalta rikki tällaisessa parisuhteessa? Joo, sanotaan siitä seksuaalisuudesta vielä sen verran, että sehän on parhaimmillaan niin kuin aivan upea voimavara ja semmoinen iloa tuottava asia ihmisen elämässä, mutta narsistisessa parisuhteessahan se ei ole sitä, että se on kaikkea muuta. Ja sitten se tosiaan seksuaalisuus, niin sehän on samalla, kun se on se ihana asia, niin se on myös samalla tosi herkkä ja haavoittuva osa ihmistä. Joskus niin kuin siihen haavoittamiseen riittää loukkaavat sanat, jotka niin kuin saattaa vääristää ja muuttaa niin uhrin kehonkuvaa ja seksuaalisuutta tosi pitkäksi aikaa. Ja puhumattakaan sitten seksuaaliväkivallan ja henkisen ja muun niin kuin tämmöisen fyysisen väkivallan niin kuin monista muodoista. Ja ihmisen rajat niin kuin ylipäätään rikkoutuu narsistisessa suhteessa ja myös tosiaan nämä seksuaaliset rajat. Ihminen niin kuin ikään kuin kadottaa itsensä siis muutenkin narsistisessa suhteessa, mutta myös seksuaalisesti. Ihminen kadottaa itsensä seksuaalisesti. Ja hän ei enää tiedä, millaisesta kosketuksesta, läheisyydestä ja seksistä hän pitää. Uhri ei enää tiedä oikeasti, että mikä kiihottaa häntä. Koska narsisti hyvin usein syöttää uhrille tietoa siitä, mistä uhri mukamas pitää. Eli narsistihan saattaa syöttää niinkö uhrille tarinaa, että tämä itse tahtoo tulla raiskatuksi esimerkiksi jopa,
tai että uhri haluaa seksiä jatkuvasti, tai haluaa seksiä silloin, kun hän ei nimenomaan halua sitä seksiä. Mutta narsistihan niin kuin syöttää tämmöistä omaa todellisuuden kuvaansa niin kuin jatkuvasti tälle uhrille. Ja tästä tietysti löytyy erilaisia esimerkkejä. Narsisti on saattanut vaatia uhria nukkumaan ilman alushousuja. Sitten narsisti on jatkuvasti raiskannut tämän uhrin ja sitten syyttää uhria tapahtuneesta tyyliin. Sinähän se nukut ilman alushousuja, en minä, joten sinä halusit tätä. Eli narsisti saattaa manipuloida uhria uskomaan, että hän pitää tämmöisestä raiskauksesta. On ihan absurdia, mutta näin se monesti menee esimerkiksi. Tai sitten manipuloi uhrin uskomaan, että uhri pitää sadistisesta seksistä ja alistamisesta tai mitä kaikkea niitä onkaan semmoisia, mistä sitten toinen ei pidä. Ja aika usein narsisti haluaa just toteuttaa semmoista, mistä toinen ei pidä. Ja sehän on ihan selvää, että tämmöinen toiminta rikkoo uhrin seksuaalisuutta ja psyykettä tosi syvästi. Tuossa oli aikaisemmin puhettakin siitä ja äskeisessäkin liippasit just, että seksuaalisuus on niin kuin iso osa meidän minäkuvaa. Mm-hmm. Niin miten sen vielä oikeastaan, niin kuin, jos tarkentaisi siltäkin osin, että mitä uhrin minäkuvalle tapahtuu tällaisten kokemusten niin kuin johdosta myötä? Mm-hmm. Joo, eli tosiaan niin kuin tuossa sanoinkin, niin yksi semmoinen tyypillinen väkivallan muoto, mitä on niin kuin vaikea ehkä heti huomata, niin on justiin tämä, että narsistisessa suhteessa narsisti määrittelee mielivaltaisesti sen todellisuuden ja syöttää sen sitten niin kuin uhrille, että asiat olisi näin. Ja narsistille tämä on defenssi, koska hän ei kestä todellisuutta, hän ei kestä sitä, että muilla ihmisillä on omia mielipiteitä ja näin, vaan hän kokee, että hänen pitää hallita ihan kaikkea. Ja sit uhriahan tämä taas vahingoittaa todella vakavasti. Ja sitä parisuhdetta niin kuin narsistin kanssa, niin sitähän on mahdotonta pitää yllä ilman, että ei omaksu tätä narsistin määrittelemää todellisuutta. Sittenhän tämä niin kuin sit vaikuttaa siihen, että esimerkiksi niin kuin manipulaation niin kuin tuloksena on tosi vaikea niin kuin ylipäätään edes päästä eroon siitä narsistista. Narsistihan on istuttanut niin kuin uhrin mieleen ajatuksia, että et koskaan löydä niin hyvää kumppania kuin minä olen. Et voi tulla onnelliseksi kenenkään muun kanssa. Ja jotenkin, että tämä on maailman ainutlaatuisin niin kuin rakkaustarina esimerkiksi. Et nämä menee aika syvälle sitten tähän uhriin, nämä tämmöiset ajatukset, vaikka hän jotenkin alkaa ajattelemaan, että tämä ei niin kuin pidä paikkaansa, mutta että kun tätä tulee niin kuin joka päivä kuitenkin tätä tämmöistä viestiä, niin siihen alkaa sitten helposti niin kuin jotenkin uskomaankin tietyllä tavalla. Ja jotenkin semmoista kanssa narsisti toitottaa, että sä et pärjää ilman mua. Et se on aika tavallinen kanssa, että ethän sä pärjäis päivääkään, niin kuin, että kukka perii sut, jos sä tästä lähdet. Mutta pidemmän päälle on niin kuin, tosi mahdotonta tosiaan myötäillä tätä narsistia ja pitää samalla jotenkin siitä omasta todellisuudesta kiinni. Eli nyt ollaan sit siinä aika tärkeässä kohdassa. Alkaa se ote niin kuin lipsumaan sit omasta todellisuudesta. Ja sitten se narsistin uhrin minäkuva, niin se voi siinä vääristyä ja usein todellakin vääristyy ja korvautuu sillä narsistin määrittelemällä minäkuvalla.
eli tyypillisiä narsistin suusta kuultuja väitteitä. Voi olla vaikka jotkut seuraavat tämmöiset, että sä oot lihava, sä oot taas lihonnut, sä oot huora, sitten toisena päivänä sä oot pihtari, sä oot ruma, sä oot tyhmä. Ja sitten narsisti tarjoaa esimerkiksi myös näkemyksiä, että joku semmoinen asia, mikä on uhrille seksuaalisesti epämiellyttävää, niin tuottaisikin mukamas tälle uhrille mielihyvää. Sitten narsisti saattaa myös satuttaa, on aika tavallista, että narsisti satuttaa uhria tahallaan ja väittää sitten, että uhri on esimerkiksi niin mahdoton, ettei niin kuin ole tyydytettävissä mitenkään. Narsisti saattaa, jos hän tietää vaikka, että uhrilla on kipeä selkä, vaikka operoitu selkä, niin narsisti saattaa tahallaan niin kuin aina vähän vetästä sitä selkää just sinne väärään suuntaan toistuvasti. Ja kun uhri parahtaa kivusta, narsisti toteaa, että eihän suhun voi edes koskea. Et aivan niin kuin mahdotonta sua tyydyttää ja tuottaa sulle jotain hyvää mieltä ja hyvää oloa. Eli narsisti samalla myös määrittelee, että uhrilla ei ole oikeutta kokea eikä ilmaista kipua silloin, kun narsisti satuttaa häntä. Narsisti saattaa kieltää liukuvoitteen käytön ja sitten hän jatkaa vaikka penetraatiota uhriin, kun uhri pyytää vaikka lopettamaan, kun sattuu. Sitten tulee haavaumia emättimeen. Jos uhri uskaltaa tästä sanoa narsistille jotain, niin narsistihan raivostuu siitä ja syyttää uhria, että mitä sä niin kuin mua syytät tästä. Että tämmöinen kivun tuottaminen on yleensä myös semmoinen. Ja sitten justiin kaikki tämä vääristely, että sähän halusit ja sähän itsehän sä tykkäsit ja näin. Että sit se mieli menee aika sekaisin, että mikä se mun oma todellisuus on. Ja mitä mulle syötetään niin kuin jatkuvasti. Ja sittenhän narsisti kuitenkin esiintyy myös sit semmoisena lohduttajana välillä, että voi nyt sitten ja näin. Eli narsisti on samalla usein myös kaltoinkohtelija ja sitten jossain kohtaa tähän peliin kuuluu se, että hän on myös se lohduttaja. Tosiaan niin kuin tuossa jo vähän mainitsinkin, niin narsisti saa tosiaan uhrin pikkuhiljaa uskomaan, että uhri on avuton, pärjäämätön ja heikko, joka tarvitsee tätä narsistia selviytyäkseen elämästä. Ja narsistin uhri menettää vähitellen henkisen ja seksuaalisen väkivallan jatkuessa niin yhteyden niihin omiin tarpeisiinsa, tunteisiinsa ja siihen omaan tahtoon. Me ollaan puhuttu nyt paljon näistä ahdistavista asioista ja kuinka murskaavia tällaiset toksiset suhteet voi olla ja kaikki tapahtumat ja kokemukset siinä, mutta on todella tärkeää nyt myös lähteä miettimään, että kuinka tervehtyä. Niin minkälaisia asioita nostaisit esiin silloin, kun mietitään, että ei lähtiskään uudella parisuhteella laastarilla sitä asiaa korjaamaan, mitä tehdä sen sijaan? No varmaan se ensimmäinen askel on se, että kannattaa puhua asiasta jollekin. Monestihan narsisti just uhkailee sitten sillä, että tästä ei sitten saa puhua kenellekään, mutta ehkä se ensimmäinen askel on se, että puhuu jollekin luotettavalle ystävälle, perheenjäsenelle tai varaa-ajan terapeutille, joka on perehtynyt narsismiin ja seksuaaliväkivaltaan. Se on tosi tärkeää, että sillä terapeutilla on tosiaan molemmista asioista sitten osaamista. Sitten vertaistuesta jossain kohtaa voi olla iso apu. Usein uhrillahan on tämmöisiä PTSD-oireita, eli traumaperäisen stressihäiriön oireita. Ne voi tuntua aika vaikeilta
siinä kohtaa, mutta mä haluan korostaa, että toipuminen on ehdottomasti mahdollista ja sitä toipumista todella tapahtuu. Et kyllä näistä suhteista sitten toivutaan. Ne vie aikaa, mutta niistä toivutaan kyllä. Ja turvallisuus ja luottamus, jotka on niin kuin särkynyt syvästi tässä, niin ne voidaan rakentaa uudestaan. Eli tässähän tosiaan, niin kuin me on todettu, niin tässähän katoaa tosiaan helposti se koko uhrin minuus valitettavasti. Ja sen takia olisi tosi tärkeää, että me lähdetään eka tutustumaan uudestaan meihin, niin kuin meihin itseemme. Eli alkaa niin kuin aika semmoisista pienistä asioistakin miettimään, koska narsisti on tosiaan manipuloinut muutakin todellisuutta kuin sitä seksuaalisuutta. Niin lähdetään niin kuin ihan miettimään, että mistä asioista mä tykkäänkään. Mistä mä pidin ennen tätä narsistista suhdetta. Mitkä asiat toi mulle iloa, mitkä harrastukset tai tekemiset toi mulle nautintoa ennen tätä narsistista parisuhdetta. Sitten mun omat arvot, nekin on varmaan mennyt sillä lailla, että kun se narsisti on jyrännyt kaiken, että kaikki tehdään niin kuin hän haluaa ja näin, niin mitkä ne on ne mun omat arvot? Niitä on niin kuin hyvä lähteä miettimään. Listata vaikka 20 arvoa. Sitten vaikka ottaa 10 pois ja sitten jää 10 arvoa. Et ihan sillain niin kuin miettii tosiaan, että ne ei ole kenenkään muun arvoja tai ne ei ole semmoiset, että ne kuulostaa hienolta, vaan ne on semmoisia juttuja, mitkä on mulle tosiaan tärkeitä. No sitten on hyvä miettiä, että millaisia haaveita ja toiveita mulla on. Että nekin on usein niin kuin sitten kuollut semmoisessa toksisessa parisuhteessa ja ne on saattanut niin kuin unohtua. Millaista musiikkia mä tykkään kuunnella? Narsistihan on saattanut kieltää jopa musiikin kuuntelun, ei ole yhtään tavatonta. Ja sitten, että millaisena mä haluan vaikka mun kahvin juoda tai teen. Että niin kuin nämä tällaisia tosi tavallaan pieneltä tuntuvia asioita, millaista leipää mä haluan ostaa kaupasta. Että niin kuin kuunnellaan itseämme ja otetaan niin kuin tosissamme se, että musta tuntuisi hyvältä tehdä näin, niin kuunnellaan sitä ja sitten otetaan se niin kuin tosissaan. Et meidän pitää ihan harjoitella kyllä tämmöisiä asioita. Ja sit sitä kautta ehkä pikkuhiljaa, että millaisesta kosketuksesta mä pidän, millainen kosketus tuntuu taas musta epämiellyttävältä. Ja millainen läheisyys tuntuu hyvältä, millaisesta seksistä mä nautin. Kaikki tämmöisiä niin kuin pikkuhiljaa, että tulee niin kuin itsellensä taas läheiseksi. Ja vasta sitten, kun me tullaan niin kuin itsemme kanssa läheiseksi, niin meillä on niin kuin mahdollisuus tulla läheiseksi niin kuin muiden ihmisten ja vaikka sen uuden kumppanin kanssa. Ja sitten me toisaalta myös tiedetään, kun meillä on ne arvot selvinnyt ja me tiedetään, että millaista seksuaalisuutta me ollaan niin kuin etsimässä ja toivomassa, niin meidän on niin kuin helpompi sit myös navigoida sitten sen suhteen, että me löydettäisiin niin kuin semmoinen meille sopiva kumppani seuraavaksi, että joka olisi niin kuin seksuaalisestikin on tärkeää, että pariskunta on kuitenkin seksuaalisesti niin kuin jotenkin samanpariset, ettei ole ihan niin kuin erilaiset ne mieltymykset. Et jollain tavalla löytyy semmoista samaa kosketuspintaa. Ja sitten tietysti semmoinen suhde omaan kehoon, niin sehän niin kuin täytyy kanssa rakentaa uudestaan, ja se on mahdollista rakentaa uudestaan. Ja seksuaalisuushan on tosiaan niin kuin kuitenkin semmoinen voiman ja nautinnon ja hyvinvoinnin lähde, joka on mahdollista löytää uudestaan. Ja siitä voi tulla kyllä ihan semmoinen hehkukin sitten jossain kohtaa, semmoinen erohehku, kun löytää sen, löytää, niin kuin saa niin kuin itsensä takaisin, niin se on niin kuin mahtava fiilis. Ja sitten toisaalta voisi sanoa tähän alkuun, että rikas ja hyvä seksielämä ei välttämättä vaadi kumppania.
voi olla, että ei se vaadi sitä koskaan, mutta että se riippuu niin ihmisestä. Mutta että hyvä muistaa tosiaan, että siihen seksuaalisuuteen kannattaa lähteä tutustumaan niin kuin ilman sitä kumppania kyllä alkuun. Eli on hyvä lähteä tekemään niin kuin ihan semmoisia löytöretkiä siihen omaan kehoon, että todellakin, että minkälainen kosketus tuottaa mielihyvää, minkälaiset aistimukset tuntuu hyvältä, millaiset fantasiat kiihottaa. Ja nautinto ei ole niin kuin semmoista, se ei ole niin kuin semmoista suorittamista tai tietyn kaavan toistamista, mitä se on ollut sen narsistin kanssa todennäköisesti, vaan se on niin kuin tutkimista ja etsimistä. Kun tämmöisestä niin kuin tervehtymisprosessista puhutaan, niin käytetään joskus sellaista sanaa kuin varjotyö. Eli lähdetään sieltä varjoista nostamaan päivänvaloon vähän kovia juttuja ja tätä tervehtymisprosessia, kun mietitään, niin minkälaisia asioita olisi tärkeää kohdata, nimetä, käsitellä, että pääsee siinä omassa eheytymisprosessissa sitten käyntiin. Joo, semmoinen narsistinen parisuhde ja seksuaaliväkivalta, niin sehän horjuttaa tosiaan meidän kokemusta semmoisesta perusturvallisuudesta ja luottamuksesta ylipäätään toisiin ihmisiin. Ja se edellyttää se toipuminen justiinsa näin niin kuin näiden varjojen tunnistamista, että me kohdataan tämä trauma ja tunnistetaan se. Ja vasta niin kuin me tuossa jossain kohtaa ilmeisesti taidettiin sivutakin, niin vasta kun myöntää olevansa uhri, niin sitten se toipuminen voi alkaa. Ja sitten se toipuminen edellyttää myös erilaisten tunteiden tunnistamista, niiden tuntemista ja niiden käsittelyä. Ja erityisesti semmoinen vaikea tunne kuin viha, niin se on niinku tosi tärkeä esimerkiksi, koska vihahan niinku rakentaa ja vahvistaa meidän rajoja, jotka on narsistisessa, toksisessa parisuhteessa rikottu. Ja jos me ei niinku uskallettaisi tuntea sitä vihan tunnetta, niin sehän saattaa niinku kääntyä sitä uhria kohtaan ja aiheuttaa esimerkiksi masennusta, itsetuhoisia ajatuksia. Et sen takia on niinku tosi tärkeää, että se viha menee niinku sinne oikeaan osoitteeseen. On tarpeellista käsitellä myös surua. Eli on lupa surra päättynyttä suhdetta, kaikkia niitä haudattuja toiveita, niitä kaikkia tulevaisuuden haaveita, joita ei koskaan tullutkaan. Niitä on niin kuin kaikkia, niitä on lupa surra. Sehän voi tuntua tosi kauhealta, kun se voi tuntua siltä, että on vähän niin kuin sitä ihmistä ei ole niin kuin oikeastaan olemassakaan ehkä tavallaan, mihin on ollut rakastunut, että sitten on käynytkin ilmi, että ei sitä ihmistä niin kuin olekaan. Niin se on rankempaa se ero kuin semmoisesta tavallisesta, niin sanotusta tavallisesta, jos niin voi sanoa, niin parisuhteesta eroaminen. No, sitten on hyvä tunnistaa semmoisia just niitä vääristyneitä ajatusmalleja ja mitä narsisti on sulle syöttänyt, että sä oot tämmöinen ja tommonen ja sun kaverit on semmoisia ja tämmöisiä. Eli kysyä sille, että kenen ajatuksia ne oikeasti niinkö on. Ja sitten on hyvä miettiä silleen samalla, että se auttaa siinä varmaan siinä prosessoinnissa, että mitä mä ajattelin musta ennen kuin mä tapasin narsistin. Mitä mun ystävät ajattelee musta. Esimerkiksi tämmöisiä. Ne auttaa kans sit ehkä sinne oikeille jäljille, että pääsee tavallaan työstämään niitä vääristyneitä ajatusmalleja. Sinkkuus mielletään usein sellaiseksi välivaiheeksi kohden sitä parisuhdetta. Niin millä tavoin
sitä voisikin ystävystyä sen yksin olemisen kanssa, niin että se ei niin kuin näyttäytyiskään uhkana, vaan se olisi mahdollisuus. Joo. No, tavallaan mä ajattelen niin, että yksin ei tarvitse olla, että on hyvä pyrkiä niinkö panostamaan turvallisiin ihmissuhteisiin. Ystävät, perhe, sitten ehkä vertaistukiryhmät ja myös sitten semmoinen erilainen tekeminen yhdessä, niinkö harrastuspiireissä esimerkiksi, niin tukee sitä toipumista ja turvallisuuden tunteen palautumista, että siitä on ihan tutkimuksia, että et narsistihan aiheuttaa kuitenkin trauman useimmiten. Enpä usko, että sit kukaan itse asiassa ilman traumaa selviää, niin se on niinku tutkitusti näin, että tämmöiset harrastukset, oli ne sitten teatteria tai joogaa tai mitä tahansa tämmöistä, että et liitytään muihin ihmisiin, niin se tekee hyvää ensinnäkin. Ja sitten on niinku hyvä tiedostaa, että se toipuminen vie aikaa. Ja okei, niin kuin mä sanoin, niin on hyvä niinku hakeutua muiden ihmisten seuraan, mutta sittenhän on niinku hyvä olla toki myös itsekseen ja kuulostella itseänsä, että jos ei ole sille oikeasti yksin, niin sitten on aika vaikea kuulla itseänsä ja näin. Että semmoinen niinku hyvä tasapaino jotenkin löytää tässä ja ehkä sitten pikkuhiljaa huomaakin, että se on ihan hyvältä tuntuu olla myös niinku yksin, koska sitten ei tarvitse pelätä just jotain raivokohtauksia tai riitoja tai saa nukkua yönsä rauhassa ja muuta tämmöistä. Tuossa puhuttiinkin jo aikaisemmin, niin läheisyys itseen on niinku tosiaan hyvä löytää ennen sitä seuraavaa parisuhdetta. Ja sitten ehkä pikkuhiljaa alkaa huomaamaan, että keho ja mieli on yhä useammin niinkö levossa ja ei ole semmoista lihaskireyttä eikä semmoista sumusta oloa mielessä. Mutta sitten mä niinku toisaalta sanoisin, että uusi parisuhde voi toisaalta auttaa siinä lopullisessa toipumisessa, että kyllä niinku rakkaus auttaa myös toipumaan, että en mä niinku sillai sitten jossain kohtaa ehkä sit kauheasti toppuuttelisi, että jos se rakkaus niinku jostain ihan oikeasti pamahtaa niinku eteen, niin en mä nyt sit ehkä lähtisi miettimään, että hei, että onko nyt, voinko mä nyt ja uskallanko mä nyt, että toisaalta sillekin voi antaa sit mahdollisuuden, mutta että niin kuin sä tuossa viittasit, niin ei ole järkevää niin kuin aivan suoraan syöksyä uuteen parisuhteeseen, että ei niin kuin kannata ehkä sitten heti ladata Tindereitä ja muita ja lähteä sitä kautta niin kuin sitten etsimään sitä, että sitten voi kadottaa itteensä kyllä vielä, niin kuin, vielä pahemmin. Et varmaan se sinkkuus on hyvä ottaa semmoisena, että se on niin kuin semmoinen loistava aika tutustua itseensä. Ja toi on todella tärkeää niin kun painottaakin juuri sitä, että ei niin kun lähde suin päin, koska tässä on elävä esimerkki siitä, että kun niitä asioita ei käsittele ja sen sinkkuuden kanssa ei tule sinuiksi, niin on sokea pahimmoillaan uudelle narsistille. Mutta joka tapauksessa, vaikka olisi ihan normi-ihminen, niin itse omalla tarvitsevuudellaan niin saattaa tukahduttaa sen suhteen sit kättelyssä. Et nämä on mahtavia asioita, joita nostit just siihen, että me maltetaan toipua. Mm-hmm. Ja tämä olisi hienoa klousatakin itse asiassa tähän ajatukseen, mitä moni miettii, että mistä mä tiedän, milloin mä oon tervehtynyt? Mm-hmm. Mistä sen tunnistaa? Joo. Siinä kohtaa, kun se traumaattinen suhde on niinkö asettunut oikealle kohdalle omaa elämän janaa. Eli tiedetään, että se oli niinkö tuolla, se alkoi tuossa, sitten se päättyi tuossa.
sitten kaikki semmoiset tunteet esimerkiksi, mitä mulla on, niin mä oon niin kuin ne käsitellyt ja ne niin kuin on saatu liittymään sinne just siihen traumaattiseen suhteeseen, niin silloin niin kuin ne tapahtumat, mitä on ollut, semmoiset hyvinkin traumaattiset tapahtumat ja semmoiset tunteet, jotka liittyy niihin tapahtumiin, niin ne ei niin kuin sit hallitsemattomasti enää niin kuin palaa tähän hetkeen. Eli silloin, kun me ei olla vielä toipuneita, niin silloinhan kun me esimerkiksi halutaan levätä tai meillä on ehkä joku tyhjä hetki, me odotetaan vaikka, että liikennevalot vaihtuu, niin me saatetaan huomata semmoisia, että me jotenkin niin kuin silleen hallitsemattomasti tulee mielikuvia jotenkin semmoisia ikäviä niin kuin jostain, missä se narsisti on raivonnut tai se on tehnyt meille jotain pahaa tai tämmöistä, ja ne tulee niin kuin ihan yhtäkkiä. Tai sitten tulee jotenkin ihan kauhean ahdistunut olo, ja mä en niin kuin tiedä oikein, mä en osaa yhdistää sitä mihinkään. Se voi olla, että joku triggeri niin kuin aiheuttaa sen, että se voi olla ihan joku musiikkikappale soi jossakin, tai joku tuoksu, joku ihminen muistuttaa sitä narsistia, niin se humahtaa se kauhea olo niin kuin mun niin kuin läpi jotenkin, niin tämmöiset niin kuin ne niin kuin ei enää sillä tavalla niin kuin vaivaa. Ei tämmöiset tapahtumat ja tunteet palaa mieleen niin kuin hallitsemattomasti. Niin se on yksi semmoinen tärkeä merkki. Sitten mä oon niin kuin käsitellyt sitä asiaa niin kuin riittävästi. Ja se toipuminen siitä narsistisesta suhteesta ja kaikesta muusta, mitä siihen on kuulunut, seksuaalista väkivaltaa ja muuta, niin sitä ei ole niin kuin tarkoitus unohtaa. Eikä, se ei ole niin kuin tavoitteena, että me unohdetaan se, eikä sitä voi unohtaa, mutta se on siellä omalla paikallaan sitten. Se on tosiaan asettunut sinne, eikä niin kuin häiritse tässä päivässä. Niin tuli tässä justiin mieleen tämmöinen ajatus, että se toki on se toksinen suhde, sillä on ollut vaikutusta siihen, että mä oon kasvanut tällaiseksi nykyään, mut se ei määrittele enää mua, niin musta siinä on ihan vinha perä tässä tällaisessa aforismissa tai ajatuksessa, jonka on jostain pongannut, että jotenkin pääsee eroon siitä, että se narsisti ei enää määrittele mua, eikä se suhde, eikä ne tapahtumat. Todella. Ja sitten sillä lailla, että yksi merkki tervehtymisestä voisi olla, että tosiaan kokee taas, että on niinku seksuaalisesti tullut taas läheiseksi itsensä kanssa ja osaa huolehtia omasta seksuaalisesta hyvinvoinnistaan ja ylipäätään omasta hyvinvoinnistaan, kuten niinku levosta ja rentoutumisesta ja unesta. Ja jotenkin semmoinen, että alkaa taas tuntea semmoista iloa ja kiitollisuutta elämästä. Ja sitten, että on löytänyt tosiaan ne omat arvot, mistä puhuttiin, ne pyrkii elämään niiden mukaan, suo itsellensä nautintoa. Ehkä mä tähän loppuun vielä haluaisin sanoa, kun me ollaan kuitenkin oltu tämän seksuaalisuuden niin kuin äärellä, niin haluaisin kaikille kuulijoille sanoa, että muista, että sun seksuaalisuus ei ole kenenkään muun omaisuutta kuin sun. Eli sun seksuaalisuus, niin se on sinun. Ja sinulla on oikeus nautintoon, hellyyteen ja rakkauteen. Aivan upeat sanat. Osu ja uppos. Ja mä toivon, että ihmiset katsoisivat tämän videon nyt uudestaan kynän ja paperin kanssa, että niin kuin todella laittaa näitä tuiki tärkeitä asioita itselleen ylös ja ikään kuin piirtää sitä omaa tarinaansa näiden upeiden niin kuin tietojen ja esimerkkien kautta, mitä olet tässä ottanut esiin, että pystyy sitten niin kuin sijoittamaan tämän kaiken fantastisen tiedon niin sinne omaan elämäänsä ja siihen omaan prosessiinsa paremmin, kun näkee ruutu paperilla ihan itse kirjoitettua niin kuin asiaa ja tunnistaa silloin niitä omassa elämässään. Lämmin kiitos tästä kaikesta. Tämä oli ihan huikea juttu ja mä oon ihan vakuuttunut, että
Tästä saa kyllä todella moni paljon ammennettavaa. Kiitoksia sulle. Hei, kiitos tosi paljon. Kiitos, että sain tulla tänne sun vieraaksi. Et oli tosi ihana päästä yhdessä juttelemaan näistä tärkeistä asioista.